Taustaltani olen sellainen, että olen opiskellut mediakasvatuksen maisteriksi, eli pääaineena mediakasvatusta aikoinaan. Ja olen työskennellyt tässä palvelupäällikkönä nyt huhtikuun alusta, eli en vielä kovin kauaa, eli jos aiotte nyt kysyä jotain tosi yksityiskohtaista näistä asioista, mitä esittelen, niin voi olla, etten ihan kaikkiin osaa vastata. Mutta, ja suurin osa näistä mun esittelemistäni asioista on sellaisia, jotka on edeltäjien aikana jo tehtykin. Ja tämän esityksen lopussa on sitten aikaa kysymyksille. Ja ensin ihan vähän yleistietoa Lahden kaupunginkirjastosta. Tässä on viime vuoden tilastoja näkyvillä, eli ne uusimmat tilastot, mitä meillä on. Eli Lahdessahan on sellainen 120 000 asukasta. Meillä on yksi pääkirjasto, 8 lähikirjastoa, 2 kirjastoautoa. Ja kuulumme Lastukirjastokimppaan. Ja siihen kuuluu siis Päijät-Hämeen kirjastot. Ja lisäksi meillä on alueellinen kehittämistehtävä 4 maakunnan alueella, eli Etelä-Karjalassa, Kanta-Hämeessä, Kymenlaaksossa ja Päijät-Hämeessä. Kehitämme siellä sitten kirjastojen mediakasvatusta muun muassa. No, otin tähän nyt sitten tällaisen pakollisen kirjastolakiviittauksen alkuun, koska monesti törmää edelleen siihen, että mediakasvatusta ei ehkä ihan mielletä kirjaston sellaiseksi tärkeäksi tehtäväksi. Mutta kun katsotaan tätä kirjastolakia, joka määrittää siis yleisen kirjaston tehtävät, niin täältähän löytyy tosi monta kohtaa, jotka viittaa mun mielestä ihan suoraan tai sitten välillisesti mediakasvatukseen. Eli oikeastaan tämän lain perusteella voi mun mielestä sanoa, että mediakasvatus on kirjaston ydintehtävä, ellei jopa ihan se tärkein tehtävä. Eli kirjaston tehtävähän on edistää sitä monipuolista lukutaitoa. Ja jos verrataan tuossa oikealla oleviin kansallisiin mediakasvatuslinjauksiin, siinä on lainaus, niin aika paljon yhtenevää löytyy siitäkin. Eli muistakaa kirjasto yhteistyökumppanina. Täällä on monelta eri mediakasvatustoimijalta edustajia paikalla, niin kirjasto on aika hyvä paikka mediakasvatukselle. Ja tällä tavalla mä itse hahmotan sen mediakasvatuksen kirjastossa. Eli tätä se ehkä ihannetilanteessa mun mielestä olisi. Eli kirjaston mediakasvatuksessa siinä yhdistyy monenlaiset mediat ja lukutaidot. Ja sittenhän kirjasto on siitä hieno paikka, että se on ihan kaikille. Eli meillä on ihan kaikki kohderyhmät lapsista ikäihmisiin. Ja ihannetilanteessa kirjasto sitten tarjoaisi ihan kaikille mediakasvatusta kattavasti, laadukkaasti, systemaattisesti, niin kuin nämä linjauksetkin sanoo. Ja meillähän on tosi paljon erilaisia medioita ja lukutaitoja ihan kirjastossa itsessäänkin. Meillä on fyysisiä ja digitaalisia kokoelmia. Ja monissa kirjastoissa myös hienoja tiloja mediakasvatukselle ja mediataitojen kehittämiselle. Ja tuohon oikealle on koonnut muutamia juttuja, mitä siihen mediakasvatukseen mun mielestä liittyy kirjastossa, eli aika laajasti sen itse hahmotan. Meillä on paljon erilaista yhteistyötä koulujen ja varhaiskasvatuksen kanssa, ja sitten on suosittelua ja vinkkausta, tapahtumia, ryhmiä, viestintää. Eli tätä kaikkea
tarkoitan, kun puhun kirjaston mediakasvatuksesta. No, tänään minun olisi tarkoitus kumminkin erityisesti puhua tästä systemaattisesta mediakasvatuksesta, eli mitä se sitten kirjaston kannalta tai näkökulmasta tarkoittaa. Eli tässä kansallisissa mediakasvatuslinjauksissahan sanotaan, että mediakasvatuksen systemaattisuutta kehitetään toiminnan suunnitelmallisuudella, johtamisella sekä resurssien tarkoituksenmukaisella kohdentamisella. Ja kirjaston kannalta tämä onkin erityisen tärkeää, kun tuossa aikaisemmin näytin, että meillähän on ne kaikki mahdolliset kohderyhmät kirjastolla ja sitten meillä on rajalliset resurssit. Niin miten me mediaa kasvatetaan sitten näitä kaikenikäisiä, kaikenlaisista taustoista tulevia ihmisiä näillä rajallisilla resursseilla? Niin kyllä siihen tarvitaan tätä systemaattisuutta ja suunnitelmallisuutta, johtamista ja resursseja. Näitä täytyy miettiä aika tarkkaan siinä. No, jos lähdetään liikkeelle näistä mediakasvatuksen tekijöistä kirjastossa, eli ilmanhan näitä osaavaa henkilökuntaa, niin ei meillä sitä mediakasvatustakaan kirjastossa ole. Tässä on lueteltuna erilaisia nimikkeitä, millä meillä Lahdessa tehdään mediakasvatusta kirjastossa. Eli siellä on aika monenlaisia. Meillä on töissä 15 mediaohjaajaa. Heidän tehtäväkuvaan kuuluu ohjaamista ja opastamista. Mediakasvatusta eri ikäisille voi vähän vaihdella, että mikä on kullakin sellainen oma kohderyhmä. Ja henkilökohtaista opastusta, studion käytön opastusta, tällaista kaikkea. Sitten on pedagogisia informaatikkoja. Heitä on 4. Heillä on eri vastuualueet ikäryhmittäin mediakasvatuksesta. Ja he on vähän tällaisia koordinoivia henkilöitä meillä. Sitten ihan kirjastonhoitajat ja kirjastovirkailijat, niin hekin tekevät mediakasvatusta. Tässä on hyvä muistaa, että kirjastossahan ihan se käytännön asiakaspalvelu on yleensä tosi usein mediakasvatusta. Eli se meidän mediakasvatus ei ole pelkästään sellaista, että meillä on jotain järjestettyjä ryhmiä tai kursseja. Eli monesti ihan siellä kirjaston asiakaspalvelussa arjessa meiltä tullaan kysymään monenlaisia juttuja. Ja sitten siinä autetaan. Mediakasvatuskoordinaattori työskentelee alueellisessa kehittämistehtävässä, eli hän kehittää sitten kirjastojen mediakasvatusta täällä 4 maakunnan alueella. Ja olen ottanut myös tätä esihenkilöpuoltakin tähän esitykseen mukaan, eli esihenkilönä itse toimin palvelupäällikkönä. Ja koen, että on sellainen mediakasvatuksen mahdollistaja. Eli autan huolehtimaan siitä vastuunjaosta ja että on niitä resursseja käytettävissä. Ja sitten meitä johtaa kirjastopalvelujohtaja, joka myös tekee tätä. Ja sitten on myös yhteydessä kaupungin päättäjiin ja kertoo siitä meidän mediakasvatustyön merkityksellisyydestä, että se muistetaan sitten sielläkin. Ja tosi tärkeätähän tässä on rekrytointi, eli me rekrytoidaan sellaisia osaajia kirjastoon, joita me tarvitaan. Aina katsotaan sen mukaan, että millaista osaamista me tarvitaan milloinkin ja pyritään saamaan sellaisia henkilöitä töihin meille. Se on sitä mediakasvatuksen johtamista ja resurssointia. Ja todella tärkeää on myös mun mielestä tämä vastuunjako ja että mediakasvatus on kirjattu sinne työntekijöiden tehtäväkuviin. Et sille on varattu aikaa ja se on jonkun tärkeä tehtävä. Sitten meillä on mediakasvatukseen
liittyviä linjauksia ja kehittämistä. Me ollaan tehty tällainen toimintalinjaus, että meidän ydintehtävä Lahden kaupunginkirjastossa on monilukutaidon tukeminen. Eli tällä sitten taataan sitä mediakasvatuksen kattavuutta, laatua ja systemaattisuutta. Esimerkiksi lasten ja nuorten palveluissa tämä on johtanut siihen, että me ollaan suunniteltu sellaisia mediakasvatuspaketteja, joista kerron tuossa vähän myöhemmin. Ja alussa näitte, että meillä on aika paljon erilaisia tapahtumia, että on ollut tarvetta vähän linjata ja suunnitella tavoitteellisemmin, että minkälaisia tapahtumia järjestetään. Ja esimerkiksi tapahtumatuotannossa me mietitään aina, että miten se tapahtuma liittyy monilukutaitoon. Ja vaikka se tapahtuma olisi vaikka joku viihteellinen pelitapahtuma, niin siellä on aina mediakasvatuksellinen näkökulma mukana. Siellä on sitä pelikasvatusta mukana. Ja jos me ostetaan, jonkun verran hankitaan ostotapahtumia, niin sitten me ostetaan sellaisia juttuja, mitä meillä ei itsellä ole sellaista asiantuntemusta. Mutta aina kuitenkin niin, että se tukee sitä tai monilukutaitoa. Ja näin ollen me voidaan myös luopua sellaisista asioista, jotka ei tue tätä ydintehtävää. Sitten meillä on oma mediakasvatuksen kehittämistiimi. Koko talossa on 3 kehittämistiimiä, asiakaspalvelun, sisältöpalveluiden ja mediakasvatusten tiimit. Ja koko henkilöstö kuuluu johonkin näistä. Ja jos jotain kehittämistä haluaisi vielä ajatella, niin meillä ei ole sellaista varsinaista mediakasvatussuunnitelmaa kuitenkaan, vaikka meidän mediakasvatus on aika suunnitelmallista ja ollaan konseptoitu sitä paljon. Eli se voisi ehkä olla sitten sellainen seuraava askel, että olisi sellainen paperi olemassa. Tiedän, että joillakin kirjastoilla tällaisia on. Ja sitten näistä palveluiden konsepteista voisin kertoa, eli tämä on helpottanut sitä meidän mediakasvatuksen systemaattisuutta. Eli aikaisemmin meillä on tullut paljon pyyntöjä mediakasvatuksesta esimerkiksi kouluilta. Ja ongelmana oli ehkä vähän se, että tuli enemmänkin kuin että mitä ehdittiin sitten suunnitella. Ja mediakasvatus ei ollut myöskään ihan niin kattavaa kuin se voisi olla, että jotkut koulut oli paljon enemmän yhteydessä kuin toiset. Ja niin me päätettiin tehdä tällaiset valmiit eri ryhmille suunnitellut mediakasvatuspaketit, joita sitten tarjotaan kouluille. Eli jokaiselle luokalle on oma mediakasvatuspakettinsa ja nämä ovat kaikille Lahden kaupungin kouluille, koululuokille. Ja myös vinkkauksiin on vastuuhenkilöt jokaiselle luokka-asteelle. Muutamilla luokka-asteille on sitten enemmänkin vastuuhenkilöitä, koska kaupungin kulttuuriohjelmaan kuuluu esimerkiksi kolmosluokkalaisille. Kaikki Lahden kolmasluokkalaiset käyvät kirjavinkkauksessa. Ja sit myös nämä lukudiplomit ovat osa sitä meidän konseptointia. Olen ottanut tuohon esimerkkejä, jos haluatte käydä katsomassa. Eli siellä on monenlaiset eri kohderyhmät otettu huomioon näissä lukudiplomeissa. Aikuisten mediakasvatuksen osalta meillä on myös monia erilaisia konsepteja, jotka ehkä eniten liittyy tällä hetkellä tuohon digiopastukseen, eli digitaitojen ja tietoyhteiskuntataitojen oppimiseen. On kursseja, mediapajaa, vertaisopastusta, henkilökohtaista opastusta. Ja tavoitteena olisi myös tulevaisuudessa tehdä aikuisille omia mediakasvatuspaketteja. Että olisi sitten myös sellaisia valmiita tarjottavana, jos tulee joku valmis ryhmä. Tässä en ole ihan varma, kuinka hyvin näette lukea, mutta olen ottanut esimerkin näistä meidän koulujen palveluiden konseptoinnista. Eli tässä on alakoulun esitteestä kuvakaappaus otettu. Tämä ei ole nyt tämä uusin esite, vaan tämä on viime
lukuvuoden, mutta tässä näkee, että jokaiselle luokka-asteelle on tarjolla oma kokonaisuus. Siellä on vinkkausta, lukudiplomia, mediakasvatustunteja. Eli esimerkiksi tokaluokkalaisille on siellä some- ja tunnetaidot teematuntia tarjolla, kutosluokkalaisille sanataidetta. Ja sitten siellä on myöskin tätä lukutaidon tärkeyttä, että se on osa sitä meidän mediakasvatusta tietyille luokka-asteille. Me nähdään kirjastossa, että tämä mediakasvatus koskee myös kirjaa mediana ja sitä lukutaitoa laajasti. Ja tässä on yläkoulun vastaavasti sitten on myös vinkkausta ja sitten tällainen mediaprässi teematunti nuorisopalveluiden kanssa yhteistyössä. Tuossa ei näköjäänkään näy tuo yksi video, mikä yritti olla upotettuna, mutta sama on myös linkitettynä tuohon kaksi valetta, yksi totuus, tunnistatko valeuutisen. Eli halusin vielä nostaa tähän lopuksi esille, kun tuntuu olla hölmöltä mainitsematta tätä poikkeuksellista kevättä nyt, kun esittelen tätä mediakasvatusta ylipäätään, koska meillähän on ollut aikamoista poikkeusaikaa kirjastoissa viime kevät ja edelleenkin jollain lailla. Eli nämä on nyt näitä meidän mediakasvatuksen uusimpia tuulia. Ja poikkeusaikanahan meillä oli kirjastot kiinni jonkin aikaa ja sitten avattiin asteittain ja hallitusti tämä asiakaspalvelu. Ja nyt on kyllä kirjaston tilatkin auki, mutta edelleen paljon vaikuttaa nämä poikkeusolot ja koronavirustilanne kirjastonkin toimintaan. Mutta koska me pidetään mediakasvatusta meidän ydintehtävänä, niin on ihan selvää, että se jatkuu. Totta kai myös silti, vaikka kirjaston tilat olisivat kiinni. Meidän täytyy vaan sitten etsiä uusia tapoja ja keinoja, että miten me voidaan toteuttaa sitä mediakasvatusta. Eli onneksi Lahdessa saimme suuri osa jatkaa töitämme ihan normaalisti. Osa siirtyi poikkeusajan muihin tehtäviin. Ja tällaisia asioita muun muassa me ollaan kehitelty. Ollaan kehitelty etädigiopastusta lähinnä aikuisia ikäihmisasiakkaille. Tämä on edelleenkin käytössä. Ja sitten nämä mediakasvatuspaketit, mistä puhuin aikaisemmin, niin ne muuttu digitaalisiksi. Muutettiin esimerkiksi YouTubeen, tehtiin videoita niistä ja toteutettiin etänä tapahtumia ja vinkkauksia. Ja pelikasvatusta oli esimerkiksi meillä tällainen, siinä lukee hukassa palikoiden keskellä live, oli Minecraft live Twitchin kautta. Eli tämä on ehkä nyt sitten sitä meidän uutta normaalia, että entistä enemmän tehdään myös etänä mediakasvatusta. Ja kyllä siihen keinot löytyy, kun vaan halua on ja osaavaa henkilökuntaa. Että kiitos siitä meidän henkilökunnalle, olette supertaitavia. Ja monissa muissakin kirjastoissa on tehty tosi hienoja juttuja. Mutta tässä oli varmaankin nämä, mitä halusin esitellä tällä kertaa meidän systemaattisesta, laadukkaasta ja kattavasta mediakasvatuksesta kirjastossa. Nyt voi kysellä.